Joo, aletaanpa siitä kokeilemaan, josta saadaan tuota puuta kyytti. Melko kuusi voittosta on tämä savota. Alkaa tosiaan olla, onko se tuttu reesi tuolla. Minä mennyt vahingossa eri kuljettajaa sääjäille tuu. Nosturi vaan ei se ollut. Joo niin, kuulostaa, että alkaa löysäämään no kelit siihen malliin, että tulee no tonnilappuja. Piti tuota tälleen vähän niinkö puljaamalla soittaa ajokoneen miehelle, että aijaa tuhon. Hyvälle etäisyydelle puut, kun se tämä oli tuota. Vissiin alun pitäen oli niinkö lastausautolle tarkoitettu tämä lanssi. Tekivät niin kauas nuo pinot, että eihän tuonne yllättävällisellä nosturilla. Mä eilen kävin kokeilemassa, niin linkkuun pukkasin tien laittaa ja se pilari oli, nosturin pilari oli tuossa asfaltin reunalla, niin tuota 2 metriä jää puujen päihin. Koura. Ei se ihan onnistunut, niin meillä piti tuota ajokoneen mies sitten, että alako ajamaan tuohon pinosta lastasi ja perrutti tuohon viereen, niin minä saan siitä näpätä tuota kuormaa sitten. Kun on täällä on, pitää tuota näille yleisille teille, niin pitää tuota luvat tuota hommata, että saa varastoja puuta. Niin. Ja sekin on vielä sitten siitä kiinni, että minkä nopeusluokan tie se on. Tämä on 90 tie, niin tota. Oliko se peräti, että 9 metriä piti olla? Asfaltin reunasta. Eihän sitä tuu millään tuota tavallisella nosturilla niitä purkittua. Meillä on tässä porukassa onneksi yksi lastausauto, niin se saapi aijaa. Saattaa, että jos ei tuu noita tonnilappuja, niin saattaa tuosta vaikka itsekin käydä hakemassa ja jättää nosturin hallille. Käyvi tuota lastausauto alta hakemassa kuormaa sitten. Semmonenkin on yksi mahdollisuus. Tää yrittää vähän kateilla välillä tuon. Tää on vähän niinku pöllöllä oltava pää tuota. Ei tää mikään hirveen vilikas liikenteen tie oo, mutta kun se tuota. Miten se näyttää mulle tuon toinen kamera tuolla? Mikään hirveen vilikas liikenteen tie on, vaan ne vähäiset autot sitten niin ne yllättää aika voimakkaasti. Joo, minä laitan nyt toisen kameran, minä virittelin tuota. Virittelin tuon GoPron, niin tuota. Onnistus, minä en tiedä miten, kun siinä ei ole näyttöä tuossa GoPros, että niin se näyttää, että ottaa kuvaa, vaan se pitäisi olla kyllä aika laaja se kuva, että jos se tuota saa näistä vipujen heiluttelusta vähän, niin ottaa osviin. Onpa kuivan näppäimpi nahkeita pinnasta nämä kuusi. Katsotaan vaikka miten. Ei yritäkään koora tuota sukeltaa tu. Tämä on semmosia, että näitä saapi tuota
Saa veli hyvä kyllä surutta täytti, että mä ei täällä kuuset paina mitään. Mukava se on asfalttitiellä pitkään. En muistakaan milloin viimeksi on asfalttitieltä saanut kuormaa ottaa. Eiköhän tuo oo, tai olla syyskeli rikkoa kuin viimeksi. Asfaltilta lastaa. No sehän on tässä vaikka mittaan aika siivoamaan sitten. Siivoamaan sitten, kun on saanut sijoittua. Kuoret ja oksan pätkät tuot. Joo, eihän mulla ollut herranen aikaisin. Tolopat vielä ees. Joo, kun ei vissi se lupahamma tosiaan, niin se ei vissi oo ihan vannu, että ilmoitetaan, että se on vissi vähän tota byrokraattisempi juttu. En oo niihin perehtynyt, vaan niin se kuulostaa, että se on voimalaitostyömaa. Saahan niitä. Nähän täällä, kun ne kulkee no tientarkastajat tai no valvojat, jotka valvoo niin teidän kuntoa ja siisteyttä ja muuta vastaavaa, niin ne on näkee pinoja teidän varsilla, että ei oo tuota lupaa niin haettu, tai sitten vaikka niin lupa on, niin että ne on liian lähelle tietä laitettu, niin ne laittaa niihin siirtokehotuslapun niin pinnoihin. Sama se on nostureillekin. Nosturia tuota meinaan jättää asfaltin varteen tai jonnekin P-paikalle. Kylläpä ruukkaa tulla lappu. Lappu tulla, että niitä ei saa sinne jättää. Se on kyllä jännä, että nuo. En minä tiedä, onko se öljyjuoman takki. Totta, niin sitä pelkkä. Valluu öljyä, vai mikä siinä on. No, oli mulla tuolla Luksalan seudulla, sillä kun ajaa mulla Laksan teli, niin oli niin minä siellä maaseudulla, kun ajelin ja niin bussipysäkkien laijalle jätteli. Niitä oli niitä lappuja aina vähän väliä. Tuosta oli nelinen se laitettu raakkumatta, ei saa pitää. Ei sitä mitään sanktiota tule, mutta jään esimerkiksi nosturi omaa nimeä laittaa sen takia justi. Eivät tiedä, kenen se on. Joo, siellä oli tuota ylikuormista joku kyseli. Niin ylikuormista kyseli joku, niin tuota mistähän minä aloittaisin. Tai no minä tehas hommasta, niin meillä ei ole mitään muuta kuin ne autojen
kokonaispaino mikä on, että tämä hitto on 70 tonnia, niin tällä ei saa kuin 70 tonnia vaan sitten maksua, että vaikkapa 80 tonnia painaa, niin se vaan tulee 70 se maksu, miinus tyhjä paino, ja sitten ne alikuormamaksut on erikseen. Erikseen on, että se niin kuin melkein, onko se tonnia vaille täyden painon verran, niin maksetaan alikuormamaksua, kun on ilman nosturia, se edellyttää, että nosturi on puolet perään. Se homma, että se on siihen, että miksi se on laitettu siihen, että onko se vaan, että se on takuu varmasti on niinkö täydet kuutiot on kuormissa, ja jos se jäävi alle tuota paino, niin se sitten tuota maksetaan alikuormamaksua. Mutta niin ylikuormista ja tuommoista, niistä ei tule sanktiota mitään, että ei tule mitään ajokieltoja. Sen semmosia. Siinäpä ne on tuota ne tehaspään ne ylikuormaa hommat. Sitten tuo virkavaltahan se on. Niin. No niin, eikä se ei nyt ole hirveästi tullut tuota. On tuo loppuun, että tekee 9 vuoden aikana, niin... Hetkinen, 2 kertaa kohan on niinku vaakat. Joo, se oli Nyköpingissä Tukholman alapuussa, täällä Södertälje ja Nyköpingin välillä, eikä Norrköpingin välillä siinä Nyköpingissä. Niin. Siinä vaakasivat silloin 2014 kesällä, ja siinä ei tullut ylikuormasta mitään, oli justiinsa oli toleranssi sisässä, se on niinkö, onko se 3%, kun se on se ylikuormatoleranssi. No siinä ne kirjoitti 11 tunnin tauosta sakoksi. En ymmärrä miten oli jäänyt mukaan, niin edellisellä viikolla niin oli jäänyt 11 tunnin taako, niin 8 minuuttia mukaan vaihjaksi, mutta siitä 8000 ruunua mulle ehotti sakkoa, ja se poliisi oli niin mukava kukkeli, että se se sanoi, että sulla on vehkeet on hyvässä kunnossa ja eikä ole mitään huomaattomista. Ja muuten oli niinku korttipuhas, ei mitään ylityksiä. Se oli ainut vaan se yksi vuorokausi lepo jäänyt vähän vaijaksi mukaamassa. Niin se sanoi, että no hän pistää tähän sillä vähän omaan pään pantiksi, että minä puotan 2000 ruunnuun tulle tämän sakon. Ja minä, että se passaa oikein hyvin. Ja siinä varmaan, no ei siinä mennyt kuin puoli tuntia siinä minun hommassa, niin me varmaan sitten puoli tuntia siinä muuten vaan höpöteltiin ja kahvia juottiin, kun sillä oli siinä vaakakopissa, oli niin kiinteä kontrollipaikka. Niin, puoli tuntia varmaan muuten vaan höpöteltiin siinä ja kahvia juottiin. Kyseli vähän taustoja, että miten minä olen Suomesta tullut ajamaan puolelle. Nyt siltä tulee auto tuota takkaan. Minä olen ruukannut pysäyttää nosturin, niin ei tule tuota. Näkevät tuota, että se on. Olen huomannut. Tuli ja. No nyt se on takanippu nousi niin korkeaksi. Niin ei enää tuonne taaksepäin näe. Mä yrittää kahtoa aina. Joo, niin siinä oli tosiaan siitä lepohommasta tuli sakko. Ja sitten toisen kerran niin tuolta Kastaadista mennään Osloon päin. Mitästä mennään 230 kilometriä, tulee se Grumsin kylä. Mä olin menossa sen Grumsiin
kuusitukkikuormalla... Siltä tulee taas. Kuusitukkikuormalla olin menossa sahalle, niin siinä on 300 metriä ennen sahan porttia, niin on tuo kontrollipaikka. Niin. No siihen ne toppasi ja kärry oli 38 400, kun se painoi. Se oli jo muutamia sataa siihen yli. Autossa oli etuakseli, kun olin nousutelin auto, niin sinkkotelillä. Niin etuakseli ja vetonen oli tuota... Oliko ne sataa sen ylityksellä, mutta sitten teliakselilta, kun mulla oli nosturi perässä, kun meiltä lähetä ajoon, niin nosturi oli perässä, niin sehän meni sitten pokiakseli, niin menikö se joku viitisen sattaa, miten se meni yli. Siitähän ne kirjoitti 2500 ruutua mulle sankkoin. Taas siltä tulee aatot. No näitä vanhusten hoitajia, ne on menossa sinne, kun monta autoa ja on mennyt tuosta noita. Elikkä on mennyt niinkö näitä vanhushoitajia, jotka kävi vanhuksia kotona hoitamassa, kun ne kutsuivat. Kunnan teksti lukevan kylässä noissa aattossa. Ja sitten kolmannen kerran olin tuossa tekemisissä tuossa Pajalassa. No vuosi sitten toukokuussa oli 60 alueelle, niin rullailemalla annan tulla vaan siihen. 7-4 hän ne otti tutkaa, että se oli niin kuin sitten ihan hommaa huolimatta, puhasta huolimattomuutta. Siinä on niin kuin mitä minä ajautunut tekemisiin poliisiin kanssa 9 vuoden aikana. Sittenhän se on se ylikuorma-homma, niin minä en tiedä miten siinä menee, minkälaiset taulukot siinä on, mutta se kontrollihomma, niin sehän on päivittäistä, sehän on. Meillä on tuolla some-alustalla yhdellä, niin tuota on tuota tarkkailu tai seurantaryhmä, minne kirjoittaa itse kukaan, että missä ne on. Missä ne on? Tuossa ne luulee pitteen alueella, ne paljon pyörii edelosen varrella, kun paljon on raskasta liikennettä. Niin. Voi sanoa, että päivittää, että se on ihan semmoista vainoamista, ihan jos sanotaan näin. Ihmisten kielellä. Pitääkö se vielä panna tuohon keskelle vähän? Tulee nätin pyöreä tuosta keskustasta. Mutta se tää ajojahtihommaahan sitä ei täällä oo. Että ei, jos se tulee se raskas tuota porukka vastaan, niin ei ne tuota perään käänny ja lähde jahtaamaan niin Suomessa. Tulee liikkuvien raksportteriin. Nehän pyöräyttää samaan tien tuota jälkeen. No. Sitä hommaa sitä ei oo. Ja mulla on jäänyt kettingit levittämättä tuossa. Näinpä käänne viskaamassa tuon. Ketingit nakata, joo. Ei tarvi niin korkeat niput, niin ne tuota... Näitä raskas nakata yli. On varmasti keskeltä 460, 470, tuo 460 se ainakin.
aina on vähän niinku iltavuorossa. Nyt se on mulla se iltavuoroviikko vaan. Pääsin lähtemään tuossa puolen päivän aikoin. Ei niin oo tuota kauheeta sesonkia. Mutta meillä ei normaalisti yövuoro kun on. Senpä voimme sanoa, että kahden kolmen korvilla ollaan vaihdettu. Vaihdettu ja se tuota... Ja sitten yöllähän me ollaan sinne yhden ja kolmen välillä lopeteltu. Ei aina edes läpi 24 tuntia auton menee. Kerkeepä nuo ai. Tää on niinku ihan normaali viikko, niin on tuota 5 päivää ja 4 yövuoroa. Maanantaista torstaa iltaa ajetaan iltavuoro. Kauhea mikä reikä jää tuon keskelle kuorma. Järjestelemällä laittaa, ne on tyhjä, niin kuin alkaa hakkaamalla laittaa, voi mitkä tässä on muuten kouran palasiksi, vaan kun alan teitä pieksemään. Kun ne ei liiku, niin ne ei liiku. Nostetaan vaan tää niput pyöreäksi. Rohkeita korallisia nostaa, että en tiedä minne ne lentää novimmat, just se joku henkilö aata ajaa ohi. Se muuteni asfaltin varressa, niin he jättää ne kellotushommat pois. Kaikkein paras tulos on nostelee vain tuota kyytille. Hiljalle ja rauhaksi. Pääsin kuplaa tuon. Näkyy punainen valo vilikkuu. Mä en ole yhden kerran tälle talvelle käyttänyt tuota kameraa. Muistanut enää miten tuossa käynnistetään ja formatoidaan. ST-kortti.
Joo, ei muuta kuin kanavaa muuten tilaukseen. Mitä sillä? 140 kyllä. 135 se oli nyt päivällä, kun katsoin, niin näkyy puuttuva sitä tonnista, niin pääsee pääsee vähän niin kaupallistamaan tämän kanavan. Jaa, pitääkö nyt nostella tuo auto täältä, miten pääsin? No, totta kai. Takaisin joku oksasta raakkuu. Vimpasi. Mä eilen vaihan tuolla palluliittimen, uuden pikaliittimen, kun se alako olla jo niin klappia siinä. Niin. Alako olla kuulankuvia jo siinä urospuolessa, niin. Niin, minä tämä vaihtaa tuota, ei vaan satu tuota, että se kormaa tehessä hyppää pois paikalta. On nimittäin yhden kerran käynyt sillä ja penkkikoneella vielä. Pikkusen oli timeksi. Oi saatana, nyt kukuut. Timeksit oli melko öljyssä, kun se posahti. Huomihan se hyppäsi silmille aika lailla. Mutta taas se on. Öljy ei pääse pois, niin se ei mitään muuta kuin täyttää sylinteri. Oli oikein semmonen epämiellyttävä kokemus. Autosta niinkin saa painoa, kun se on kolmiakselinen. Missä se olisi iso jytikki? Tuo. Eiku tuosta, otetaanpa tuo, niin saadaan tuonne reunaa semmonen tyvi taaksepäin. Niin
sanoa vähän minä kaikki sitä ylikuorma-hommasta ja kylläpä minä taisin sanoa sen mitä tuota. Mitä minä tiedän itse ja enpä minä oikeastaan keltä kysynyt, kun ei tällä hirveästi niinkö, ei monesti kyllä sano puuhaton miehet esimerkiksi, että ovat sakkoja saanut. Kun sepä on poliisilla tievossa, että ne on ne leikkurit meillä, niin ne ei tyhjiä puuauta ja jahtaile. Näin minä olen käsittänyt, että se, siksi saa rauhassa olla. Ei ne tuossa niin luulee alapuolella, kun ne on siinä kontrollipaikalla, niin piitti on niin mennyt, niin monesti ovat siinä ollut, ne eikä ne olisi kahtonut, kun menneet ohi siitä. Noita litilatin miehiä kyttäävät. Kala-ajureita, mitkä on tuossa ajaa noita pitkäkilipisiä aaltoja. Kun ne julkaisee tuolla Facebookissa niitä kuvia aina niistä oikein törkeistä niinkö rikkeistä, mitkä on tehneet. Kirjoittaa siinä, että missä ajossa se on se aato ollut, niin kylläpä se monesti näkyy fisketransportti olevan siinä. Kyllä se nyt saapi olla, se pitää kuitenkin tulla. Pari sattaa kilometriä kiikuttaa sitä matkassa. Vasta tietenkin minä pienemmälle, niin ei se hyvä ole tuosta termostaatista ja pyöritellä, sehän menee aivan pöljäksi tuolle vasta. Oh, siellä on yksi, no, mikä on värty siellä on, yltäkään tuolta luovan taakse. Miten se on tullut? Nyt on se tuo pikkupätkä tippuu tuota. Sitten kun on nuo henkilöautot semmosia, että näkee, että on kuormaa tekemässä, niin ei varmaan hiasteta. Se on niinku ihan käsittämätön. Se tuntuu niinku... No se puuauto on tuota niinku punainen vaate. Hän on tässä ajanut 50 vuotta tätä tietä ja hän ei löysi. Se on ihan varma asia. Täräyttää tuon nipun kylkki. Jaa, eikö siellä olikin etutyviinen? No, menis kyl painottuja sen mennä. Tasa-alle.
onko se edes... Onko se edes tuota... Työmaalle päin toinen kamera, kun hääkäsee niin tuosta ikkunasta. Tuossa ei onnistu ainakaan laittaa tuonne kyyttiin, se pitää tuota. Tuolle oikasta. Korkealta tuo pino, mutta näitähän menee niin maalta sieltä. Täyteen pitää lattua. Saa tapissa alkaa olla, niin kehtaa enää oikein hirveitä tuota. Hirveitä peittää, että se... Nää leviää tuu... Jokisellä ruuva. Varma puu, että se pysyy tuo. Pahimmalle matalalla tämä hyttä, niin se tuota... Ei sitä tuonne reunaan kun laittaa, niin että ne, ei tuonne niin näe edes tolopan päätä, että onko se pitää vähän sillä tavalla, niin pikkusen niin sormilla koittaa ensin. Sievästi lipsutella kohraa auki. Alkaako se kääntymään tuo puun päin jonnekin päin tuosta. Että jos se ei ole tolopalla, niin se on sitten todennäköisesti huiskahtanut tuota. Aina tuommoisia kauheita jyviköitä tuonne kesken laittaa. Tuossa niin tuo oli karata. Väärälle puolen tikku. No, minne se tuo meni? Siitä tuo iso ja tikki, niin sitä ei tarvitse auttaa. Autoa minä en levittää, auton ketjuja minä en levittänyt. No, asfaltin puolella. Tänne tuota nakeilla käsin. Miten ne tuo... Oi kauhe, se ei oo tuota takalaita taloupalla ees tuolla. Nyt se.
Ei, kun hän pyörähti taas. Eikö siinä, onko siinä mukaan semmonen kolo? Panna mukaan tommonen hento kuiskaus laittaa tuohon niinkö vähän kiilapuuksi. Sitten tuosta, niin tuo kun pannee toisinpäin, niin se on aika makea. Oikaa se tipaa. Tuollainen kettinkin se on varmasti. Se on niinku sotavarma asia, että se on leukojen välissä silloin kun ei tarvitse. Ja vähän painellaan siitä. No niin, siinäpä ne on. Ravistellaan te kiviä otkussa leukojen päälle. Vältytään te kivien tuota siivuamiselta. Sievästi tuleeko se tekemäksi. Ei ilmeisesti. Pinon loppu jäi ihmisiksi. No niin.